Moinsista Paul. Ja tässä on Saaran Ankka. Ja nyt taas, jo kolmantena vuotena peräkkäin, me tehdään tämä Mineplex Halloween horror minipeli. Mitä vittu on menellä? Paljon ääniä kuuluu ja nyt, what? Hey Tapol, I have some hissing lights if you come to see me. Ai, okei, okay, se meittisin, joo, noni. Yes. Make sure you accept the resource pack. No mulle ei et siis ois tullu yhtään mitään, joten... Ei mullekaan oikeestaan. Kiinnostava. Jopin hood oli vissi ihan hyvä, jos mä muistan oikein. Yes. Mä? Eikö nyt se tuli? Tuliko? Mulla ei tullut vieläkään. Ja mulla lataa se nyt, sitä nyt kai. Joo, nyt se kai lataas, mutta tässä ei oo mitään eroa. Huh. Mulla ei tullut mitään. Mulla ei tullut mitään. Ehkä se lataa sen automaattisesti, mä kysyn, että en mä tiedä. En mä tiedä, kai sit. Saa toivoa. Mut ei tää kai muuta mitään. Do not die, pyökässä team, defeat the Vapes of Monsters, kill the Pumpkinkin. Siinä on vaan siis ne... Tää on ihan sama kuin joka vuosi. Siinä on vaan ne ääniefektit. Farmers, no, joo, no, samat. Joo, mä kuulen ne joka tapauksessa, niin se mitä väliä. Sillä taas se mulle, se vaan näyttänyt sitä. Ani mä oon... Onko mä nyt Robi? Eikö niin, mä oon Finti Hilman? Unohdin jo. Joo, mä oon Jopsu Hoodi. Aa, oh, vittu, näitä on monta. Au. Mut tää on nyt taas niinku... Tää on just enemmän nyt se tota... Viime vuoden kuin se halunpöin. Joo. Joo. Sen ääneffektit tai sen tämmöistä. Oho, mikäs moi? Mitäs? Ihmeellisiä juttuja täällä oikein tapahtuu. Joka vuosi on saanut jotain uutta palkintoa, niin toivottavasti tänäkin vuonna saa. Niin. Tästä ei ole vaan mikään copy-paste homma. Niin. Ei tää vaimaa. Tässä ei nyt ainakaan näytä olevan mitään updateattua niinku viime vuoteen. Ei niin, ainakaan vielä. Niin. Meitin vaan, että... Voiskohan tässä olla sit silleen, että... No mitä vittuja nyt on Giant Zombies? No se tää on ainakin muuttunut. Mut niin tota toi... saatiin ne morfit ihan ekalla vuonna, sit saatiin petit. Eikö ne kertaa saada joku mountti? Niin muuten mountti on aika siis... Joku skeleton. Joku kurpitsa mountti. Tai joku kurpitsa. Giant, mutta tää on lakit. Mun ei vielä lakita se vaan... No, niin siis se ei lagittanut, mutta mulla oli 60 FPS sitten kun tää Giant tuli 40. Niin silloin ei. Me vaan tuhottiin se joka tapauksessa, niin. Jeps. Mä en oota sitä, kun tulee noihin ton... Okei, nyt lagitti. Mä en oota sitä, kun tulee noihin tota... Pigmanit. Se on aina ystävä. Niin. Ja siis mä en malta ottaa, että tulee se bossi, koska jo. No sekin on ystävä. Se vasta onkin asettu. Kunhan mietin, ettei kuole hiivesti tän aikana, niin. Näkyy. En mä usko, että kukaan on vielä tullut. Ei kai. Vai näkyykö chatis? Vähän muuten vähän kun söyhän tommosen mussuustelun, no ei oo mitään. Ei kukaan kai kuollut vielä. Ei kun on yksi. Yksi. Joo, nyt oli. Nyt ainakin kuoli just yksi. Monta, tässä tais olla 16 tyyppiä kai maksa. Joten kaksi tyyppiä on kuollut jo nyt. Mut me ollaan kolmas veivissä jo niin. Joo, mut ei, kolmannen veivi on vielä mitään. Ei niin, mut... Meillä on vielä mahdollisuus silti. Vittu täällä muuten raskataan tätä yhtä jonna. Mä yritän suojella sitä parhaani mukaan. Joo. Ei mulla ainakaan vielä mitään hätää ollut. Ei mulkaan. Että kun tämän sanon selän takaa tulee hyppivä spideri sille. Ei mulkaan mitään hätää vielä sinänsä ollut. Mulla vaan äistä kun on vahingossa jo ihan mushroom stubin äsken. Mutta... Tää armori mulla. Mulla on melkein furra auto-armori. No mulla on näitä chaineja, niin, you know. Niin, joo. Niin sulla on full chainit, mulla on full raudat. Joo. Jos kurpitsaa, nyt ei lasketa. Niin. No, missäs nyt tois vielä elossa? Kas, eiku tossa on niinku yksi hyppivä spider. Tappakaa se saatana, ei. Ei, on tää väki, jos mitä vittua nyt. Noni. Hyi helvetti! Kill you! Kill you! Isällä on. Cast and go! Goose! Goose and... Vittu toi spider hyppii! Ui helvet niin! Se niinku lens. Voikohan noin lumipalloja niin tota... Ampuu noin tulipallot takaisin noin. Voi! Eli joku nyt ampunut bovilla sitä.
Näissä kästeissä tähän itseasiassa mitään. Ei, ainakaan vielä. Sitten kun oh, ei, ei, Big Manit, hyi helvetti! Se on tää. Tää on se hetki. Hyi helvetti! Niin! Niin! Fuck that, mä keskityn edelleen kästeen. Ja meidän se talo vähän niinku tuevaan tässä näin. Vähän niinku tuevaan. Toivottavasti sieltä tulee taas Giantia. Niin taas. Jäketään pääsin kyllä nopeammin pois, ettei se silleen mitään. Onneks. Killed by Netherzombie, mitä vittu? Okay. No Peetessa niin on niitä. Joo, joo, mä vaan säikähdin, että tossa mun vieressä räjähti kästpallo, mä olin sille, mitä vittu? No, kästi klasi. Se on hyvä, kun muhun ei kiinnittää yhtään huomioon. Teleportasitko oikeasti vai mitä vittu? Double the giants, double the fun, I always say. Kaksinkertaiset jättiläiset, kaksinkertainen hupi. No kyse on kyllä aina tosi hauskaa näiden jättiläisten kanssa. Oh, nyt tipuin alas, no. Ei, tää ei enää oo niitä hitun. Mas. Sä et oppi sun fucking niin. Sun pitäis vähän liian helppoa. Vois vaan mennä oikein katolle. Toi kästees! Aikä vaan käy. Noniin. Ja tuolta tuleekin toi eka giant. Palopahan tuolla, täällä on yksi giantti tää mun puolella. Mut missäköhän... Palokan noin giantilla on healthi. Ois taas voinu asentaa siihen tonne aivan niin damage. Niin just sen. Se ois ollu hyvä tähän näin, mut... Ui saatana. Oho, no, siinähän se olis. Ois tulee mua päin. No justin se joo. Toivottavasti varmaan lumipallot auttaa niinku jättiläistappamisessa. Totta kai, totta kai. Oikeissakin elämässä, kun tämän näyttää hyökkä semmoista... jättiläiset, niin heitetään lumipalloa. Näyttää hypoteemia sille. Miten vittuun toi jättiläinen oikein menee? Pitää sinne, onko sut äsken tuota zombilta? Sieltä zombilta, mä en ole käyttänyt vielä yhtään hiloa sitten. Mä käytin siihen vahingossa sille. Ja kun tätä ois helpotettu? Tää tuntuu tosi helpolta. Koska seuraava veivi on jo viimeinen veivi. Tää tuntuu tosi helpolta. Tää on tosi paljon helpotettu, tai sit me ollaan vaan niin paljon prompia. Mulla on vaan niin paljon pyompia, plus meidän tiimiä sen on ihan hyvin myös. Niin, meitä on enää jäljellä 7. Mut tossa vikalla, no niin, tässä vikalla veivillä varmaan kaikki. Ruokaa, pumpikin, nyt pois mennä vähän pois, kun se tulee tähän keskelle. Noni. Ai vittu. Eikä mitä tässä piti tehdä, noin. Noin piti tuhoa, noin. Se sieltä noi... tapetaan aika. Just niin, se sieltä tappaa aika. Joka niitä tuhoa Blizzardilla. Ei. Varokaa, meidän takana tulee Giant. Ui hitto. Nyt tuli se arrovisade. Kaverit, haidellaan tää jättiläinen eka. Asi sit kun oh, se on meille mitään muuta huolehdittavaa. Noni, se kuoli. Ai. Ui saatana! Tapoin sen vikan, noni. Ei! Kuolla just. Ui. Ai, kuoliks se vai? Meinasin kuolla. Helvetillähän. Oh no, ei nyt hitto pois! Ei nyt lupi. Meillä on niin iso. Oh god. Tää viimeinen veivi on niin perseistä. Tää viimeinen veivi on kyllä. Kaikki on helppoa, sit tää viimeinen veivi on yhtä helppoa. Ei! Hitto! Now. Hitto oikeesti. Ei tää ainakaan mietin kuollu kukaan. Onneks. Ei niin kuollukaan, hyvin. Saampi mennä vittuun. Oh my minions, ei hitto näin zombien kanssa nyt. Niin voiko tohon nyt hyökkää? Voi. Niin siihen bossiin vai? Joo, bossiin pystyy hyökkäämään. Kun nää pumpkin minionit pitää tappaa. Eiku, get the pumpkin soldiers, joo joo, ne vielä tappaa aika. Kuolin Valdamake. Ai hitsi. Creeperi vaan heitti mut ilmaa ja mä räjähdin. Hitto. Jos se sanottiin, että tää on paljon helpompaa, niin et tulla varmaan häviämään tää aika. Tää finaaliveivi on sitä paska. Niin. Sillä on aika vähän HP tänään. Oh god. Se vetää kohden rampaket ja sit me voitetaan. En mä usko, että siinä vikassa kohdassa enää kaikki kuolee. Go my minions, attack! Siellä on yli joku yks pumpkin minioni enää. No, täällä on ainakin yks. Sun takanassa on yks. Foolish minions, noniin. I will destroy you myself! Tuohan teillä let's kill them! Let's kill them all! Tarvittiin niinku voittaa. Oh god. En oiskaan niin vaimaa asiasta. Koska you know... Et oh niinku... god. Et... Hipin pieces ehkä.
Ei sijata mua! Kun toi muuten tuhoakin. Joo, mä tuhoan. Joo. Ui helvetti, kun se tuhoaa. Se niinku vaan tuli ja tuossu. Se vaan juos. Ja se vaan tuhos. Ui saatana. Joo. Jotenkin tuntuu, että me ei tulla voittaa tätä. Kaks tyyppiä, mitä vittua? What? Ja tuolla on noin paljon helttiä vielä jäljellä. Miten vitsis? Stop running and let me kill you! Lopetaan juokseminen, aina minun tappaa sinut, no. Yksi tyyppi enää! Voiko se voittaa? Yli voittaa yksin se. Come on, kättä häkkiä, lupa. Ei! Mitä vittua? Se vaan heippas meijät. Siis me finaali vei, meitä oli 7 ja kaikki kuoli. Niin. Eikä tyyli näitä muita roundeja on tehty helpommiksi, sit tää finaali vei on vaan sille, mitä vittua? Tai me ollaan vaan niin pyötä niissä kaikissa muissa, että ne on niin vaikeita enää. Mä tarvitaan Robin Hood. Ei, mä otan Robin Hoodin itekin just. Se on sit helppo. Silloin mä otan toi, niin en tiedäpä joku. Joo. Robin Hoodilla on helpompi tuhoa ne flame shieldit tai mitkä oli. Mitä evoidea mulla oli? Joo, click to game. No niin, evoid twin. Niinku mä oon tää tyyppi täällä. Niin. God damn, niinku. Miten Flex Halloween 2015? Too hide. Ensimmäinen oli 2013. Ja mitä? Ensimmäinen oli 2013. Niin oli. Tämä me... Ja me viettiin sekin. 3 vuotta nyt. Tämä mun oma kanava ollut ja sit tulee jotain 4 tai 5. Niin, mulla on vaimaa 5 kohta. Ei hitto oikeesti. Kyllä muuten tuntuu vähän... luissa ja... Mä oon niin vanha kuule. Niin. Enkä tiedä, että miten voidaan elää enää. Ani tää, ani mä unenkin täysin heittää tän ammeen. Mä olin unohtanut, että Robin Hood on ihan mahtava. Niin, sen takia me kannista aluksi. Kyllä Finte huumannu vastarissa. Ja onks se on Finte? Sillä on enemmän arskaa ja sit sillä on... Arska. Jotain. Ja enemmän aimoja. Ja sillä... Oho, silloin timantti miekkää, että se tekee myös enemmän lämmä. Niin. Mä nyt otin vaan tän sen flame shieldin takia, sit siinä finaaliveivissä niin voi vaan pysyä kaukana tosta. Niin. Ellei se sitten tee samalla kuin sut ja se vaan niinku tulee sua päin ja tuhoa. Niin, se on myös yksi mahojen asia. Se niinku ihan oikeesti. Se vaan tuli sua päin oli sille, ei... You dead. Se vaan tuhos mut. Huomaa mut ainakin yhden asian, että minäpäkö se on vähän kehittynyt siinä, että kun mä heitän tän toihan myöin, niin se ei lagaa enää niin paljon kuin se alkaa silloin aikaisemmin. Niin, joo, tää on paljon vähemmän lagaavaa kuin joskus oli. Niin. Varsinkin silloin ekalla keväällä tyyliin, niin se alkaa tosi paljon toi hammöin ja semmoista. Niin. Tuokallakin oli vähän lagaa, siinä on niinku... Ei, come on, Joko me ei ollut ihan täys tiimi, kun me aloitettiin tätä, tai sit jo 3 ihmistä on kuollut. Niin, 2:lla. Niin. Katsotaas nopea. Hyi hitto oikeesti. Yksi tyyppi kuoli. Eikä meitä oli alun perin 14. Okei. Okay. Wow, aineen, stoppikaa pelaa. Miten tokaraan? Tai eka? No kun ne ei oo kaikki experienceinut tätä 3. kertaa jo. Nyt silti. Vaikka olisi ensimmäinen kerta, kun pelaa Minecraftiin, niin tämän pitäisi osaa. Joo, niin pitäisi. Ei ehkä ihan, mutta joo. Missäs tää nyt oikein on näitä tyyppejä? Ei, homo, auta mua! No niin, se on hyvä haukkuu homoksi ja sitten olla sillä auta mua. Mikä toi oikein on? Mitä sä oikein seikkailet sen? No tossa on vaan koinei, haha. Siis what? Tää onpa semmonen äjähtävä pumpkin pää. Ja sit vaan koinei. Joo. Tota noin. Joo niin, mä en löytä nyt pivoisiin vähän aikaa, etteikö mä katso sen vähän ihmisten lähellä. Mä spawnaan aina samaan paikkaan. No kun mä en oo nyt oikein, mä vaan on ollut tuolla. Sä vaan oot ollut. Joo, täällähän ne onkin. Vittu, nää ihmiset menee vaan tänne taloon. It's the gas and ghouls here to kill you! No niin, Robin Hoodilta pitäisi olla nyt vähän helpompaa.
sitten tää mun hammyin sinne ja katso mitä tapahtuu. Yllättiiköhän se tonne asti? Ei yllätty. Se vaan kimmahti talosta. No nyt mulla on yksi bobi kyllä, jos ei sillä mitään. Robin Hood on kyllä niin. Toi kesti ampui sen tulipallon tonne ylös, vaikka sen piti ampua sen alas. Oho, oho, speedukka se tuli. Ja... Oh god, noin... Ja vaan niinku täällä on muitakin monsoja kuin vaan... Oh no, bigit tuli nyt. Onneksi mä pysyn kaukana niistä. Mä oon sun viesti, että tulee bigei vaim- ihan vaimosta. Seuraava. Ei se ois eka kyötä. Ne bigitän aiheutti sen mun katastrofiin silloin, kun ne johtais mut sinne taloon ja sitten chanti vaan tuli sieltä. Mä käästä kuolee. Tiedät, et sä haluut kuolla. Ja vittu, tähän on osuttu jotain 3-4 kertaa. Noniin, mä osuin siihen. Anna nää kästellä haukat. Nyt joutun lentikin poikelle. Toi kästä vaan teleporttis pois. Noniin. Noniin, toka vika. Pelottaa. 12, alive. 2 on kuollut. Mitä kolun... Ottaaks meillä ole enemmän vai vähemmän ihmisiä kuin viimeksi? Enemmän vai mä en letäis mut kuole hiivästi. Siis kuitenkin tyyppi kuole. Kästi kuole. Noniin, kuolihan se vihdoin. Täällä tuolla taivaassa on ihan yks. Hitto. Mä ees kiinnostaa saajantit, okei okay, joo. Vähän noin niinku tolle vierkkäydys. Eihän mun selän takaa tosi. Ha? Oleks ne on? Niin, saatana. Aha, muistitko mä sanoa? Oh, okei, okay, joo, nyt se takas joo. Kesti vähän katsoa, että tuli takas tää mun hito hammy. Aivan. Ei Chayan täällä! Okei, okay, se ehti kuulla. Oiskin niinku ihan just se finaali taan. Näin. Tällä kertaa mä en halua, että creeperi vaan tulee mun selän takaa ja on silleen moi. Ilmaisia niin. Lento-opetuksia. Niinku eikö se siihen vai? Joo. Selän takaa vaan tuli creeper ja sit mä kuulin valtamak. Lol. Noniin, come on. Spavnaa jos bossi. Niin, missä se nyt oikein on, hei? Wrecked, bruh. No. Final battle, the pumpkin no. King. Oh, you're sure to die. Ihme laket tuli yhtäkki. Hei, jätkä, älä tuu myötä. Noin. Go, my minions, attack! Ai niin, nuolisaden on. Mitä vittuu, tuo vaan... Aha. Tuli vaan giantti. Tuliks se vaan siihen? Tuli. Okei, okay, kun se spavnas niinku mun sisälle, enkä mä kuolle jostain siis. Nyt, älä hitton idiotti lyö sitä... Pam... Hiton... I'm invulnerable now! Tuo idiotti, eikö sitä yks tyyppi vaan löi jota pumpkingia tossa äsken? Lue mitä tekstissä lukee, hei. Auu. Zombi, älä tule. Hiton zombit. Justi se. Go my minions, attack! Niin, no niin. Nyt on tässä vaiheessa 9, eiköhän me voiteta tänne. Go my minions, attack. Eikä niitä ole enää kyetään 2. Yksi kuoli. Jätkä, lopeta sen vitun... Tossa, no niin. Selän takaa tuli. Huitto! Onneksi mä otan ton seismic homman. Ois tappanut mut äsken. Ihan vaivasti. Niin vieressä just tässä. Mä käyn just sen vieressä, ettei sen silleen mitään. Stop running and let me kill you! Mä en mä haluu kuolla, kai se jatkaa. Oh god. Se on ihan kohta kuollut. It's almost over. Ah! Okei, okay. Sä eikä nyt vähän katea. Oh no! Ei! Nyt nopee kaiku! Ihan just kuollut. Niin, mut se jahtaa mua taas! Kuoliks se? Ei kuollut vielä. Noniii! Se vaan lakas tossa ilmassa, jos mä löysin teille kuollut. Jaha. Vai jees, oh my god, get wrecked. Noniin, nyt vaan niinku mysteeri, että mitä tänä vuonna saa palkintos. Jep, nyt ois niinku se mysteerin aika. Mysteerin aika. Nice teaming. Yes. Mystery netka... online for 20 minutes. Killing the Pumpkin King. Achievement progress. Complete. Smash 200 flaming pumpkins during... Ok.
Okei. Okay. Ehkä jos tekee niitä achievementteja, niin sit siitä saa. Ja tää on näköjään jo alkamassa. Ei täs... Tää on... Mennään nyt pois väksäkään. Joo, todellakin. Tota... Ei täs vissiin saanut kai mitään nyt. Kait. Ehkä pitää vetää ne achievementit, mutta niitä nyt ei ehkä jaksa. No haemme, ettei nyt tullu mitään tommosta. Niin. Se on ollut ihan kiva, jos tota nois. Ei kun tuli kyllä! Mitä tuli? Tuli mountti! Mitä vittua? Me katto. Tuliko sieltä zombihevonen? Joo. Missä se on? Se on mountains. Spider mount. Se on toi hiton... Decrepit Warhorse. Niin. Siin lukee, että se saa tässä näin. Kulttuuri talve. Joo joo. Tää Spider Mountti, että kaikilla on tää, mut Halloweeni aika. Joo. No, Decrepit Warhorse. Kyllä tässä kumminkin sai, katos vaan. Kyllä tässä kumminkin sai. Kumpi näistä nyt on mun? Tämä. Wow! Ota vielä petti. Ota vielä petti tota... päälle. Ja sit on... Ja sit ois niinku 3 vuoden pumpkin hommat samassa. Yes, poika. Nonni. Tuntuu ihan hyvältä. Tuntuu ihan jeesset. No mut joo. Keskittä videon tosikin sitten. Muistakaa tykätä, kommentoida, supata. Ja nähdään sitten taas ensi vuonna tän Miniplex Halloween minipelin VG:ssä. So sorry, skeletons, you're so misunderstood. You only want to socialize, but I don't think we should. A spooky, scary skeleton shouts, startling, shrilly screams. They'll sneak under sarcophagus and just won't leave you be.